Mitä on 40 miinus 13? 44. Mitä? Eikö Me ollaan tultu takas! Yeah. Vihanen majava, tuleva meteorologi. Hänellä kerran sit sanottiin, tuli tippa linssiin. Luulee olevans oma elämäs prinssi. Ime vielä äitin tissi, siis vissi. Maja vallo sisu, tuleeko paljon tisua? I don't think so! Vai panikko kisuus? Kuka aina sun pöydän alla on? Onko se poncho koko levän vartalon mom? Nokertaa kynä, käyttäytyy kanappiempi vessa on hana. Jaha, jääkaappi, mutta myös mopo. Käyttäytyy ku hessu hoppo. Siis homo. Varmaan ajaa jopo. Vihanen majava, vihanen majava, vihanen majava. Vittu, sori! Sä voit tulla tänne. Jätkä on niin retu, et sä tarvit pesu. Oho, hieno temppu, vitun nekku. Kui sanoi vitun nekkarit. Embarrassing! Hän on Drakelle todella rakas.